Moi! Mä haluan jakaa sulle vähän ajatuksia yhteydestä. Mitä on yhteys? Mihin yhteyttä tarvitaan? Tämmöisiä ajatuksia me saatetaan välillä pyöritellä. Yhteys on kuitenkin semmoinen asia, että me kaikki tarvitaan sitä. Meidät on luotu olemaan tekemissä toisten ihmisten kanssa. Tämä meidän yksilökeskeinen kulttuuri saattaa kuitenkin välillä sumentaa tätä meidän ajatusta, niin että me ajatellaan, että me pärjätään omillamme. Me voidaan olla oman elämämme jumalia. Mutta se ei ole kuitenkaan se, mihin Jumala on meidät tarkoittanut. Jumala on luonut meidät olemaan tekemisissä toisten ihmisten kanssa. Mutta ennen yhteyttä toisiin ihmisiin, me tarvitaan yhteyttä Jumalan kanssa. Sellaista yhteyttä, jossa me saadaan kokea sitä Jumalan suunnatonta rakkautta, joka saa myös meidät rakastamaan. Ja tuossa rakkaudessa niin meidän syvimmät tarpeet tulee täytetyiksi. Niin kuin mä toin esille, niin me tarvitaan yhteyttä myös muiden ihmisten kanssa, vaikka meillä on se yhteys Jumalaan. Ja sellaista yhteyttä, jossa me saadaan rakastaa ja osoittaa vieraanvaraisuutta toisia ihmisiä kohtaan. Ja myös kokea sitä myös toiselta puolelta. Ja seuraavaksi mä haluan lukea teille ensimmäisestä Pietarin kirjasta luvun 4 ja jakeet 8-10. Ennen kaikkea, pysykää kestävinä keskinäisessä rakkaudessanne, sillä rakkaus peittää paljotkin synnit. Olkaa nurkumatta vieraanvaraisia toisen toisellenne. Palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet, Jumalan moninaisen armon hyvinä haltijoina. Me tarvitaan siis tällaista yhteyttä toisten ihmisten välillä. Semmoista yhteyttä, jossa me koetaan, että toiset ihmiset hyväksyy myös meidät. Lisäksi se meidän välin ihmisten välinen yhteys voi olla suunnaton todistus Jumalan voimasta. Uskosta osattomankin on helpompi lähteä seuraamaan Jeesusta, jos hän on nähnyt, että uskovilla on hyvä yhteys keskenään ja että uskova hyväksyy hänet. Tällainen yhteys kuulostaa älyttömän hyvältä. Harmi vaan, että yhteys ei aina ole tällaista, koska maailmassa synti ja meidän syntinen luonto estää sitä yhteyden muodostumista. Koska seurakunnissa on kateutta välillä, vihaa, eripuraisuutta, erilaisia ongelmia. Ei ole ihme, että välillä ihmisten on vaikea lähteä seuraamaan Jeesusta, jos heidän kuvansa yhteydestä on näin huono. Yhteyden rakentaminen on ollut seurakunnalle alusta asti vaikeaa. Jo Paavalin kirjeestä huomaa, miten eri seurakunnilla oli haasteita yhteyden kanssa. Kuitenkin kristinusko on säilynyt tänne 2000-luvulle, ja sitä yhteyttä on onnistuttu aina vaan uudestaan rakentamaan ja paikkaamaan. Ja mun mielestä Jeesus antaa meille upean esimerkin siitä, miten me voidaan korjata sitä yhteyttä, mikä on mennyt rikki. Ja avain yhteyden korjaamiseen, se on anteeksianto. Anteeksannon kautta me pystytään rakentamaan niitä polkuja ja paikkaa niitä paikkoja, joissa yhteys on mennyt rikki, joissa yhteys on kärsinyt. Anteeksannon kautta me pystytään luomaan sitä yhteyttä, mitä me tarvitaan. Ja anteeksianto on myös suunnaton todistus Jeesuksesta muille ihmisille. Esimerkiksi silloin, kun me ollaan koettu jotain vääryyttä toisen ihmisen taholta, joku on loukannut tai tehnyt jotain pahaa, ja me ei silti ajeta omaa etuamme, vaan annetaan anteeksi, niin me voidaan todistaa Jeesuksen rakkaudesta muille ihmisille. Yhteys on ennen kaikkea Jumalan aikaansaama. Jumala on se, joka saa meissä halun antaa anteeksi toisille ja rakentaa yhteyttä uudelleen. Joten meihin kannattaa alkaa tutustua Jumalaan yhä syvemmin, koska se saa meidät haluamaan yhteyttä toisten ihmisten kanssa. Samalla kun meidän välit Jumalaan paranee, niin Jumala alkaa vaikuttaa niin, että myös meidän välit toisiin ihmisiin rupeaa paranemaan, ainakin meidän itsemme osalta. Ja mä rohkaisenkin sua, että sä tutustuisit enemmän Jeesukseen. Tutustuisit siihen, että kuka Jumala oikeasti on. Toivottavasti tämä video on saanut innostaa sua luomaan yhteyttä Jumalaan ja toisiin ihmisiin. Mä haluan tämän videon myötä toivottaa sulle oikein hyvää päivää ja siunausta.